mun tyhmä video oikeesti loppuu. No ihan sama. Tervetuloa uuteen videoon. Nyt tähän videoon, kun mennään tupareihin. Mä valmistaudun mun kaverin tupareihin. Mä oon jo laittanut meikkivoita. Koska mun kaveri äsken soitti ja mä vahingossa vastasin. Ja sitten yhtäkkiä, boom, video loppu. Ja sitten mun kännykkä vielä tippui veteen. Mutta onneksi ei mennyt rikki. Okei, mut siis mä näytän mitä mä käytin ennen sitä, kun mä käytin tämmöstä. Ja nää smoothin tuotteet is the best. Ei oo yhteistyö, mutta ihan oikeesti nää on vaan parhaita. Okei, tämmönen. Mä vaan suosittelen. Tämmöstä käytin. Sitten mä käytin tämmöstä. Sitten mä käytin tämmöstä. Kaikki smoothin tuotteet, mitä mun äitiltä löytyy. Koska mä saan. Mut joo, mä oon laittanut nyt jo poskimunat ja mä oon hakenut jo vaatteetkin. Mä otin tämmösen hupparin. Mä en oo tanssia muut. Mä oon saanut tän mun kaverilta joskus. Sitten tämmösen valkoisen paidan. Ja tämmöset housut. Reisitaskut. Mut joo, jatketaan. Mä nopeen luomet. Noin. Näytän nyt tältä. Tää poskipunainen ja tällä laittaa vähän lisää. Okei, käytin tätä. Mä näytän nyt miten mä niin teit tän. Näin. Tänne. Näin ihan erinäköiset. Mut siivermin heltti, koska nää menee samaan kohtaan. Eli nää menee tänne. Ja sitten tähän. Mä siis teen näin. Tähän ei nyt tuo tätä väriä. Tosi hiljasta. Nyt mä näytän tältä. Joo. Seuraavaksi. Näin nyt edes. Seuraavaksi tätä. Tää kuuluu kulmiin. Mutta mä käytän tätä vähän menevää. Se on niin ärsyttävää, kun joku menee eri laittiin kuin se toinen. Näin. Kiitos. Sitten yritetään vaikein juttu. Okei, valmis. Mä näytän nyt täältä. Joten aletaan hommiin. Mä vielä vähän korostan näitä. Okei, näin. Ja seuraavaksi ripsari. Oh my god, okei, sorry. Okei, ripsari. Jos mä löydän mun ripsari. Löysin mä mun ripsari. Tässä on karmea. Juu. Okei. Ärsyttävin asia ripsarissa on se, kun se levii.
Näytäks mä nää indulaattorilta? Toi pallora tuossa. Noin. Mä laitoin nyt 2 tämmöistä pientä tippaa ja mä näytän miten hyvin tää levi. Ai, permanentti tossa. Ja mä näytän mun kädet. Nothing here. Mä en ymmärrä tätä leviämistä. Mut sitten sit kun se levittää, niin se ei ihan heti näytä ihan hyvältä. Joten siihen tarvii ehdottomasti puuteria. Mitä muutakaan. Et se vähän piiloutuu. Ja toi ei siis kuulu poskiin, mutta toi huulipuna, mutta mä vaan halusin näyttää, että toi sopii poskissakin. Mun silmä näyttää tyhmältä, mä tiedän. Siis tämmöstä mä käytän. Vinvi. Tämmöstä mä käytän. Yeah. Semmosta sitten. Tää on ihanaa. Mä en siis mene tälleen sinne vaan. Tää näyttää tosi punaiselta. Mut sit kun sitä vähän pyyhkii, niin se ei oo enää punainen. Jotain pinkkiä mä tarviin tähän. Ahaa! Mä siis muistin, että tässä tulee aika pinkki plus tää. Niin, tämmöset huulet. Ja sit vielä luomiväri. Jee, mä jännittää. Tää ei oo luomiväri. Nähnytkään. No mä laitan poskipunaa. Koska why not? Lila on siis mun lempiväri, niin kuin mä oon varmaan sanonut aika monessa videossa. Ehkä. Niin joo. Okei. Mun mikki näyttää tältä. Sitten vielä tukka. Mun tukka on aika sekavan näköinen. Mä teen nopea tukan ja mä näytän sit lopputuloksen. Okei, mä oon nyt valmis. Ja tästä tulee mun lopputulos. Okei, kiitos kun katsoit tämän videon. Moi moi!